Mitä sä oot juonut? No niin, nyt olkaa nyt hiljaa, olkaa hiljaa. No niin, eli tuossa lasissa on lonkeroa, kahvia, kaljaa, virolaista viinaa, appelsiinimehua, erilaisia olutmerkkejä, todella hyvää maukasta Lapinkulta lasista nautittua herkkua. Mitkä on ollut pitkän päivää pihalla ja kaikki on vitun jees. Ja tässä meillä on Tapani. Antti Tuisku. Niin. Tapani. Lainausmerkeissä Antti Tuisku Kokkarinen. Niin odota vielä. Säännöt ovat tällaiset. Elikkä saa oksentaa, mutta suu pitää olla tyhjä, kun oksennetaan. Aika hyvälle näyttää. Näyttää kyllä tosi hyvälle. Tuoksu on aivan erinomainen. Tuoksu on erinomainen. No niin, elikkä tuoppi pitää juoda, puolen litran tuoppi tyhjäksi. Ei oo aikarajaa, mutta... Sanoisin jopa päivän vanhaa, vuosi viiniä. Eli vuosi viiniä. Pitäisikö kääntää näin päin? Ihan miten päin. Pitäisiköhän mun mennä tästä vähän sivumpaan. Mäkin tätä sivukatsoa. Tuo paperi heilu saman tien. Tai aina niitä kosteuspyyhköjä. No ei mitään. Noniin. Saa alkaa kittaamaan. Vittu se on hullu. Hyi vittu. Olipa vähän paha. Kiitos! Oikein maukas.